Kauppakassivideo. No niin. Helmeilevä helmikuukassi. Aika raikas ilma. Nopeesti, lyhyt kassi. Akku hyytyy. No niin. Pitkästä aikaa tällaisia pellona juttuja. Sitten pitkästä aikaa tällaista maalaissämpylää. Sitten näitä bentolkarkkeja, mitkä on eri nimisiä nykyään. Niitäkin pitkästä, en ole pitkään aikaa ostanut noitakaan. Sitten huimatar, jes. Tittirii, -30 juttu. Nää on näitä maailman parhaita fileitä. Näissä ei ole liikaa sitä paskaa seassa. 30, jes. Sitten toinen. Tää ei oo -30, mutta tää oli tarjous myös. Nyt oli aika hyvät jutut. Ja tää on valkosipuli, tää on tosi hyvää. Sitten Garden peasseja. Nam nam. Mitä? Ei vittu, sieltä tulee ihmisiä. Sitten maissia. Sitten. Ei saatana, ei ehdi tehdä. Vittu. Pastaa. Ja dulanoa. Ei nyt saa tulla, vittu!